Moi ja tervetuloa uuden videon pariin! Tänään me avataan pitkästä aikaa paketteja, tai oikeastaan vaan paketti. Elikkä EA on julkaissut tän SBC:n nimeltä El Rondo, josta saa varmasti tollasen Once to Watch -pelaajan. Elikkä se on täällä näin, tää video tulee oletettavasti tossa lauantaina, elikkä tää niinkun on vielä tehtävissä silloin, josta se ei mikään me piele. Elikkä El Rondo tosissaankin, tää on Andre Depul-kortti, mikä tästä saa, mutta siis tähän naurettava halpa tehdä. Tää nyt on yksi vaihtoehto, mutta vaihtoehtoja löytyy paljon. Että tässä vaan niinku vaaditaan maksimissaan 2 pelaajaa samasta maasta, maksimissaan 3 pelaajaa samasta liigasta, 6-3 chemistry, 7 pelaajaa tiimissä, että niinku silleen tosi simppeli. Mä nyt tein tällaista, kun nää löytyy niinku klubista, joten eipä siinä. Tästä vaan submit, saadaan sieltä tollanen yhden pelaajan once to watch back. Ja mitä me sitten tehdään, niin avataan tää paketti tänään. Ja sit me tehdään, tuli täältä mikä pelaa tahansa, me tehdään tän ympärille niinku jonkunnäköinen jengi. Ja pelataan siellä yksi peli. Josta sun mielestä hyvä idea, hittaa tähän videon tykkäys. Ja jos oot vielä uusi tällä kanavalla, niin tilaa ihmeessä se kanava tosta alta. Niin et sit koskaan missaa näitä videoita. Once to Watchhan julkaistiin siis sekä kesällä että talvella. Ja täältä voi tulla niinku kummat tahansa. Siellä on niinku parhaimpina tyyliä just jotain Pogbaa, Kantee, Higuainia. Ja on näitä joitain muitakin. Mut sit on tottakai niinku paljon myöskin aika surkeita Once to Watch. Et mä en odota tästä paljon mitään, mut tottakai jos tos joku huikea pela olisi siistiä. Myöskin se Manen Once to Watch olisi aika kova. Tosin siitä on jo totset parempi kortti, mut silti kyllä se kelpais. No joo, eiköhän avata tää paketti. Toivotaan jotain hyvää. Elikkä tästä lähtee, se ei oo walkoutti, mut harva niistä olisi ylipäätänsä walkoutti. Elikkä sieltä tulee kivan näköinen flare. Se on Cappiadini tuolta Southamptonista. Ei silleen paha, 84 overall, 84 pace, 86 shooting, 83 dribbling. Ei tää mikään paras Once to Watch -pelaaja ole, mut kaipa tätä niinku silleen käyttää kuitenkin. Niinku valioliigapelaaja, et silleen helppo linkata äijiin. Plus italialainen, ja tähän siis sai informe aika pian sen jälkeen, kun se niinku lähti Sotoniin, joten toi on niinku upgradeattu tavallaan sitä, tai on upgradeattu sitä normikortista. Mitäköhän toi mahtaisi maksaa, mihin mielenkiinnosta katon. Ei tää siis paljon voi olla, ei missään nimessä. Mutta toisaalta ton SBC:n tekeminenkin oli superhalpaa. Elikkä täältä näin Once to Watch Cuphead, niin on noin 30 tonnia about. Joo, kyllä. Ei silleen niinku, ei paljon, mutta oli silti ihan vörttiä tavallaan. Ja toi, tässä on kivat linkit niinku Italia ja Valioliiga. Tästä on kyllä varmaan ihan hyvä jengin kasaan. Varmaan keskitytään eniten Calcio-aahan ja Valioliigan totta kai aika luonnollisesti. Elikkä postetaan täältä nyt joku jengi. Vaikka Real Madrid totta kai sinne niin. Discard koriin vaan ja sitten toi. Pistetään nimeksi Gabby. Kyllä. Ja sitten tota noin, niin aletaan vaan suunnittelemaan tiimiä. Mä en mielellä mitään paljon tähän ostos, kun tää on varmaan sellainen tiimi, mitä mä en niinku muuten normaalisti käyttäisi. Lähdetään liikkeelle siitä, että mitä italialaisia pelaajia multa löytyy klubista, mitä voisin käyttää tässä. Elikkä mulla on Paolo Maldini, Chiellini, Buffon, Bonucci, Marchisio, Marchetti, Normi Cappiadini, Lapadula, Silvestre, että toi, onks Andre Depulissa vielä jotain hyviä? Mä en nyt muista, onks mulla mitään SBC, Parolo ainakin pitäisi löytyä. Mennään täältä Low to High ja Cold, niin löydetään sitten joitain vielä ehkä. Elikkä meillä on Parolo, De Rossi, Insigne, Donnarumma ja Totti. Joo. Siinä olisi sitten vähän tota Italia maustetta tähän jengiin. Mä en tietenkään ennen tätä voinut suunnitella, koska mä en tiedä yhtään, että mikä Once to Watch sieltä tulee, joten tässä ihan livenä suunnitellaan. Ja Totti on totta kai ihan must tähän jengiin. Olisiko just joku 4-1-2-1-2, tää missä on laiturit. Tää ei ole mikään kaikkein suosituin taktiikka tänä vuonna. Ja mitä mä oon kuullut jengiltä, niin ei ole niin älytön enää tänä vuonna, mutta tähän voisi toimia. Elikkä Totti ehkä Kämiksi. Sitten Cappiadini. Toi Insigne. Ja ehkä De Rossikin. De Rossi se totis olisi meinaan superlinkki. Nyt De Rossin linkeistä ei tarvitsisi myöskään välittää. Elikkä tää Calcio A SBC-osuus olisi niinku vähän niinku tässä. Mä voisin käyttää Donnarummaakin. Mä voisin käyttää Kielin ja jotain, vaikka Aleksandro, tai jos mä haluaisin, ja ehkä mä teenkin niin, mut nyt kysymys kuuluu, että miten mä lähden linkkaamaan tätä oikeeta puolta, että Valioliigahan tänne olisi hyvä saada. Olis joo, elikkä lähdetään vaan ihan kattoo, että mitäs Valioliigahyökkäjä löytyy klubista. Jonkin verran niitä on ainakin, ehkä mun tekisi mieli pelottaa jopa tota Player of the Month Ibraa. Siitähän julkaistiin just lainaversio silleen fiksut, sitä kritisoitiin aika paljon, että toi mulla oli Italia tuolla maana, sen takia ei löytynyt. Mutta niin toi sitä, että EA droppasi nimenomaan lainaversioina niitä El Sharvia sun muita.
niin sitä kritisoitiin paljon, ja mun mielestä se oli kanssa aivan turhaa, niin kuin vanhoja kortteja lainaversioina, ois nyt herra jestas julkaissut edes niinku sille niinkun untradable-kortteja, niin saa pelata niinku niin paljon kuin haluaa, eikä lainaversio, ketään ei kiinnosta joku Fernandinho, mikä tuli jouluna. Ehkä siellä Charvi menee vielä, se mä tuun tekemäänkin, mutta muuten moni niistä on sille ihan roskaa. Mut laitetaan tänne tää Player of the Month Ibra, ja sit hän siihen menis hyvin toi Mkhitaryan ja toi Valencia. Onko se vähän tylsä? En tiedä, toisaalta sit taas Totti ja Ibra samassa jengissä. En muista toisin koskaan niitä ainakaan tänä vuonna käyttänyt niinku samassa tiimissä. Et silleen vois olla ihan mielenkiintoista. Pari legendaarista pelaajaa, isoa hahmoa myöskin samalla. Mut joo, Valencia tänne. Pitäis löytyä se upgrade ihan klubista. Mulla ei oo mitään Valencia-korttia klubissa. Mitä ihmettä? Miten mulla ei oo Antonio Valencia? Mä oon käyttänyt sitä monta kertaa. Vai heitinkö mä sen joskus johonkin SBC:hen? Tää tuli nyt täytenä yllätyksenä. Mut ei tän oikein kukaan muuka mene silleen järkevästi. Kai mä sit ostan tähän Antonio Valencian. Ihan nopeasti, siinä menee ihan joku tyylin puoli minuuttia. Mut syytä ei kiinnosta, kun mä Antonio Valencia. Voi kelata tätä just puoli minuuttia eteenpäin. Mut mä nyt ostan tässä ihan livenä. Elikkä Antonio Valencia. Mä kyllä ihmettelen, että miten mulla ei oo sitä. Niinku, mä oon pelannut sillä aika paljon tänä vuonna. Mä tykkään siitä niinku RP:nä. Se on laadukas RP. Ja sit mulla ei löydy sitä ollenkaan. Aika jännä. Ja tää itseasiassa maksaakin, ei nyt hirveesti, mutta kuitenkin muutaman pennosen. Tää ei oo toi upgrade, joten mä en sitä halua ostaa, vaan se 82 on vissiin se upgradeattu. Edelleen pelkkiä 8, eikö se 82 oo 82 saanut se upgrade, muistaakseni ainakin. Löytyisikö kohta? Missä on ne paremmat Valenciat? Pistetään 5 tonnia minimi ja tonne 6 tonnia maksimi. Jos tälläkään ei löydy, niin ihmettelen kyllä. Joo, nyt alkaa tippua noitakin. Olisiko Ankorilla saatavilla tähän hintaan 82? Ei välttämättä, mutta tsekataan nyt kuitenkin. Joo, tossa on vaan toi, ostetaan vaan joku Valencia noista 82. Ei se ole niin tarkkaa, että onko sillä just Ankoria. Elikkä 5 400. Se on ihan pätevä hinta oikeestaan varmaan. Joo, 5 400 on halvimmat, tosta noin vaan. Joo, ei ollut Valencia sitten klubissa etukäteen. Ihmettelin kyllä, mutta no nyt se on hoidettu takaisin klubiin ainakin. Linkkaa kivasti Mkhitaryaa niin. Ja sit vielä pitää miettiä toi puolustus, maalivahti ja topparit, elikkä toi. Ja LB myöskin, laitaks me sen Calcio A:ta vai meenkö mä Valioliigalla. Molemmat on toimivia vaihtoehtoja. Kyllä musta tuota, että mä menen nyt Valioliigalla. Meillä on pari tosi hyvää englantilaista Andre Depol-topparia, nimittäin se futisvoittaja Chris Smalling. Sekä sitten oliko se Michael Keane, se Tots-toppari. Tsekataan vielä se etunimi, varmistetaan vielä. Elikkä joo, Michael Keane tosissaankin. Tämähän siirtyi Evertoniin vissiin nytte, taisi olla näin. Ja sitten varmaan toi, olisiko LBX sitten, pistetään ainakin veskaksi se pinkki Jack Butland. Joo, tohon noin. Ja sitten LBX. Pistetään LBX Maldini, okei. Okay. Maldini on niin legenda. Nyt on kyllä, ei nyt mikään ehkä älyttömän mielenkiintoinen tiimi tavallaan, että vaan kahta liigaa, mutta muuten tässä on kyllä paljon väritystä. Okei, tähän voisi mennä vielä Mkhitaryanin spessukortti ja Valencian tot, sit niinku taisi ihan sairaan kova tiimi, mutta tällaisenäkin näyttää kyllä siistiltä. Ei hassumpaa jälkeen tällä niinku Cupyardin ympärillä, vaikka itse sanonkin. Että toi De Rossi ja Totti superlinkki on kyllä kätevä, niinku näette kaikki saa fullgamein, Totti nyt 9:llä. Ja Mkhitaryan itseasiassa 8:lla, mutta mä en nyt lähde säätämään niiden pelipaikkoja sen enempää. Ne on nyt noin miten ne on. Pistetään vielä tästä näin tää Conte manageriksi. Boostaa kaikkein parhaiten näitä. Ja joo, siis pelataan yksi peli ykkösdivarissa. Katsotaan miten Cupyardin Ibra Totti hyökkäys toimii. Nähdään ihan kohta pelin parissa. Ja päivän vastustaja tuleekin tässä. Ja se on aika mielenkiintoinen jengi kyllä kieltämättä. Itseasiassa tosi kova nyt kun katsoo. Eli on Tots, Neymar, Hazard, Sanchez, Pogba, Suarez, Alexandro Chiellini, Smalling, Walker, Perin. Ja sit toi strikeri on toi Cityn nuori kaveri, joka on varmasti kemiin takia, että se vaihtaa se heti pois, mutta siis mitä ihmettä. Wow. Siis nää tiimit, mitä nykyään tulee Seasonsissa vastaan ykkösdivarissa, on aivan järkyttävän kovia. Okei, mullakin on hyvä tiimi, mut tyyliin Tots, Neymar maksaa yhtä paljon kuin tää koko skuadi. Oho, ja siis niinku, jos te osaa vähäkään pelata, niin tulee kyllä jälleen kerran, tulee olemaan vaikeeta. Ja tästä sitten Maldini kiitää laitaa, pelataan vaan sinne Insignille, nyt siellä on paana auki. Insigne, come on, let's go, leikataan vähän keskustaan. Haetaan Cupyardinia, oli ehkä vähän hankala yritys.
vähän lagaa heti tälleen alkuun tää peli. Ei nyt mitenkään merkittävästi, mutta vähän kuitenkin. Mikitarja Nipralle, hei come on! Älkää nyt saman palloon meinkö De Rossi ja Ipra. Eihän tosta nyt tuu yhtään mitään, että niinkun syöttö menee kohdille, mutta sit siihen mun kaksi omaa äijää tavoittelee palloa. En mä tiedä mitä tossa pitäisi tehdä. Ja siis toi on kyllä, että ihan sama, tollekin on niin älyttömän kallis tiimi, mutta se pinkki smalling pitää nykyään löytyä jokaisesta. Ennen oli normi smalling joka tiimissä, nyt on sitten pinkki smalling ottanut sen roolin. Sieltä Hazard pääsee heti läpi ja se on totta kai maali. Tää oli odotettavissa, ei mä voi olla edes mad, kun toi on niin hyvä tiimi vastassa. Miten noita äijä pitäisi niinku puolustaa? No niin äijät, nyt otetaan pallo pois vaan. Eden kuljettaa, minkä kerkiää. Missä on De Rossi? De Rossi on tuolla laitapakin tontilla. Minkä takia? Se ja Valencia on vaihtanut paikkoja. Ei hyvä idea. Ei hyvä idea, nimittäin De Rossi ei kuitenkaan nopea. Come on, Totti käyttää fyysisyyttään Pogbaa vastaan ja taistelee itsellensä pallon. Cappiadini hakee Pogbaa. Täytyy sanoa, että tämä Cappiadini on kyllä yksi tämän niin tiimin heikoimmista pelaajista, ainakin paperilla. Varmaan heti tyyliin Mkhitaryan jälkeen huonoin. Tai no, mielipidekysymys totta kai vähän, mutta silleen, ei nyt mikään ihan avainpelaaja tässä, vaikka tämä tiimi onkin tavallaan sen ympärille koottu. Mennään. Suores koittaa roikkua selässä, ei kuitenkaan saa palloa pois. Nyt on Mkhitaryan pallossa, leikkaa kohti keskustaa, hakee sen Maldinin sieltä, siellä on Insigniellä tilaa, mutta Maldini, en oikein siitä pallollisena välitä hirveesti, siihen pitää päästä väliin ja Kim pääseekin, siitä sitten, mitä nämä syötöt on? Ei nyt voi niinku yhtään syöttää omille, ei sit niinku yhtään, come on Mkhitaryan, nyt juokse, ei kyllä tarpeeksi nopea Aleksandro vastaa, oliks tollais Aleksandro, tais olla. Siitä De Rossille, mitä De Rossi taas tekee ylhäällä. Nyt on hyvännäköinen hyökkäys, Insigne, haetaan Sweatyä. Toi lukee mua avointa kirjaa, siihen pääsee joku äijä väliin. Mut sit taas tossa puskutilanteessa kukaan ei oo mulla. Mulla on voittamassa pääpalloa ja tuolla on niinkun, toi hyökkäys on liian paljon. Se on vaan liian hyvä. Siis Neymar, Sanchez sekä Hazard kaikista Tots-versiot samassa tiimissä. Se on niinku vedetty överiksi. Plus vielä SBC Suores, niin mä unohdin sen aivan täysin. Toi on niinku tommonen superhyökkäävä tiimi, mut sit alakerrassa on Tots, Kielin ja Smalling, ettei niistäkään kaikkein helpointa päästä ohi. Kielinilläkin 99 defending, niinku varmaan kaikki tietää, niinku jee, tää mun niinku tehtävä tehdään erittäin helpoksi. Ja sieltä sitten Neymar kiitää. Musta tuntuu, että tääkin on ihan Foot Champions-tason pelaaja, joka on nyt vaan ehkä siirtynyt vähän enemmän seasonsiin. Nyt on siis perjantai, kun mä kuvaan tätä, koska Foot Champions-palkinnot nykyään, let's face it, ne on ihan täyttä roskaa. Joten musta tuntuu, että kaikki ei ainakaan Foot Champions jaksa pelata enää, niin ehkä tääkin on sellainen kaveri. Nimittäin tän tiimi on niin hyvä, plus tää on hyvä pelaaja, että tää kyllä menestys varmasti Foot Championsissa hyvin. On ollut ihan paineen alla, siis en mä voi mitään muuta sanoa kuin, että toi ansaitsee johtonsa, enkä oo saanut edes kunnolla maalintekopaikkaa vielä. Totilla me kyllä haetaan mielellään vetopaikka ja mielellään pommitetaan yksi vaikka maaliinkin, jos vaan mahdollista. Nyt Ipra, hoida se! Ei vaan pace riitä. Koitin suojata pitää ton Aleksandro selän takana, mutta ei onnistu. Ja De Rossi kai sit haluaa mennä edes pääpallossa, se olisi mennä varmaan voittanut Sanchez, jos olisi vaan koittanut. Kattokaa nyt, sieltä niinku vyöryä sellainen aalto aina ylöspäin. Kaikki nopeita, tosi taitavia, hyviä viimeistelijöitä, tosi vaikeasti puolustettavia. Joo, siinä on 3-0, ei sentään. Maldini, joka on huikea puolustaja, totta kai pääsee siihen väliin. Ja mennään kulmalla. Tässä on malliesimerkki, miten kulmat kuuluu hoitaa. Sieltä toi pelaa Kielinille. Okei, mä en tiedä, oliks toi nyt kauhean malliesimerkki. Nimittäin meitsi pääsee hyökkäämään tästä. Tosin Cappiadinin pace ei oikein tällaisia vastahyökkäyksiä riitä. Siinä tulee sitten Totti kaveriksi. Totti, suojaa, sä oot vahva kaveri. Suojaa, poika, hyvä. De Rossi, ei. Se kaatuu, kun De Rossi tulee ylöspäin. Valencia tehdään hyvää liikettä. Nyt haetaan keskitys, siellä on Ipraa boksissa. Ihan ok, mutta menee vaan liikaa veskaa kohti. Ja katsotaan, mitä nyt tapahtuu tästä kulmasta. On kaksi viime kulmaa on ollut aivan surkeita. Musta tuntuu, että kolmannesta tulee sitten maali, että kolmas kerta toden sanoo. Eli sieltä Sanchez pelaa. Ei, kulmia toi ei osaa antaa, se on tullut jo selväksi. Mennään puoliaika tauolle tilanteessa 2-0. Niin kuin näette, mulla on nolla vetoa. En oo vaan päässyt paikoille. Ei. Toi on vaan hyvä pelaaja. En mä voi muuta sanoa, plus aivan huikea tiimi siihen päälle vielä. Come on äijät, nyt katkotaan. Okei, Maldini. Ei lähdetä tällä kyllä nousemaan sen enempää, nimittäin Maldini on aivan järkyttävä laitapakiksi ylöspäin. Insigne pelaa hyvin Cappiadinille. Cappiadini ei vaan osaa sitä niin kuin A-leveliä hyökkäjänä. Se ei vaan oo
on niin kuin ihan tarpeeksi hyvä. Smallin katkoo, De Rossi, Cappiadini, nyt pelataan Totille. Sääli, että Totti ei mun mielestä ihan tunnu 89 peisiltä, mutta silti on se nyt seminopea, on se paljon nopeampi kuin normitotti. Ibra, Totille, se on maali, Totti, kyllä, 2-1 kavennetaan, saat ainakin se yksi maali, ja vieläpä tälle meidän kapteenille, Ibra ja Totti linkkaa siinä hyvin yhteen. Ja kyllä Totti, kun paikan saa, niin kyllä se äijä osaa myöskin viimeistellä. Vielä on saumaa tässä pelissä, vaikka toi onkin hallinnut. Otetaan nyt, tiputetaan tohon attacking, ettei enää ultra-attackingia. Mut lisää vaan prässiä, lisää paikkoja mielellään. Toi oli meidän tyylin eka paikka ja heti maali. Tosin toi oli niin hyvältä tontilta myöskin, että noista myöskin pitää tehdä. Taas Totti siellä juonimassa. Totti on kyllä meidän ykköspelaaja varmaan tässä tiimissä. Eka kertaa muuten koitan sitäkin tässä käminä, että ennen on pelannut lähinnä strikerina. Cappiadini, please! Please, väännä! Ei, Cappiadinista en kyllä tykkää, voit sen ihan rehellisesti sanoa, että se ei ole niin kuin mulle. Mun pelityyliin ollut oikein koskaan, noista minä aiemminkin koittanut, niin ei ole ollut se juttu. Mutta joo, Totti, let's go, Totilla vaan paikkaa, pelataan sinne Ibralle, Totti tekee siihen liikettä, ei ihan riitä, Pogba lukee hyvin, pakittaa loistavasti, ja tossa on taas kauhea kolo, ja taklaa Maldinillakin, johon De Rossi kuitenkin ollut ihan hyvä. Silloin kun se on vaan malttanut pysyä alhaalla, se on ollut ihan hyvä. Välillä vaan tupannut nousemaan liikaa. Totti! Ai, kestää. Nyt saadaan sinne Valencialle. Valencia, kattokaa kuinka vapaana Ibra on. Ibra tolppaan, ei! Mä olin jo valmiina tuulettamaan, mutta Ibra osuu tolppaan. Voi, Mkhitaryan, Totti. Nyt on sitä meininkiä, menoa ja meininkiä. De Rossi hakee sieltä vielä pujuista, mutta Totti ei saa suojattua. Tämä on meidän pallo, ihan maltilla, Smalling, Valencialle, ollaan otettu otetta tästä pelistä, Totti tekee liikettä, kenelle me pelataan, Cappiadini on se heikko kohta, Totti, please, ei ole pilkkuka varmaan, joo ei, tossa mennään joku taklas, mutta ei se kaiket edes osunut Tottiin, huhhuh, toi äskeinen Totti-veto oli kyllä vähän liian löysä, en painanut tarpeeksi voimaa siihen, vähän hätäilin. Oi, tosi lähellä maali, Insigne, come on, pikku kiituri, hakee sitä syöttöä, olisi ehkä pitänyt hakea oikeastaan vetoa, mutta metsikon tämän sweaty äijä, niin halusin jo hakea varman päälle, ja se sitten ei oikein onnistunut, eikä onnistunut myöskään se, ei kai nyt, älä please Suarez, ei, niin siinä käy, kun ette itse paikoistas, niin Suarez kyllä tekee, ei mitään, 3-1, mä annoin kaikki, niin se on ehkä tärkeintä. Ei mitään, vaikka mä nyt tätä voitakaan tai edes pelaa tasan. Me koitettiin. Me pelattiin toka puolen aika paljon paremmin kuin mitä eka puolen aika. Mutta se ei tänään riitä kuitenkaan. Todennäköisesti onhan tässä vielä 10 minuuttia. Totta kai mä koitan tehdä vielä toista maalia, ehkä kolmattakin. Mutta sanotaanko, että jos niinku realistisesti ajatellaan, niin epätodennäköistähän se on. Missä hemmetissä se Mkhitaryan oli? Oli pakko vaihtaa puolta, kun ei löytynyt mun laituria. Ja se olisi joku aivan käsittämätön ratkaisu Maldinilta. Maldini on kyllä surkea syöttämään mun mielestä. Onhan siinä totta kai niin kuin sekin, että mitä mä itse sitä tähtään, mutta verrattuna muihin pelaajiin se vaan on surkea syöttämään. Insigne ei paina enää. Et peli päättyy tilanteeseen 3-1. Ihan hyvä matsi tavallaan. Tokalla puolella herättiin enemmän peliin. Rooma kaksikko De Rossi sekä Totti. Niillä oli mun parat ratingit 8.5. Aika ansaitusti oikeesti. De Rossi niin kuin taklaili hyvin riistipalloja. Totti teki maalin Ibra syöttäjänä. Mutta ei tää tiimi tällaisena mikään kauhean häävi on niinku just on osittain ton Cappiadinin takia. Et siihen kyllä haluaisi jonkun vähän paremman pelaajan, että päkättiin once to watch Cappiadini, teenkö mä sillä mitään, en tiedä. Ei se nyt mikään surkein niistä on niinku reitingipuolesta tai mitään tällaista, mutta eipä se mikään ihan älytönkään ole. Jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmees tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä on pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mun myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!